Ilmasta pizzaa. Toppilan pizzaralli starttaa nyt. Moi! Tunnistatteko mistä kotipizzasta ollaan? Joo, hyvä vastaus. Olisiko teille maistunut pizza? Ajattelin, että teillä on sen verran pitkä päivän takana, että saattais Seuraatko meitä someessa? Seuraa. Mahtavaa. Kauniille kesänaiselle. Nyt tulee pomppu. Hyvä, kun olisi kaatunut tuohon vielä. Moi tytöt, mitä kuuluu? Olisiko teille maistunut pizza? Olkaa hyvät. Oletteko koskaan käynyt kotipizzassa? Ollaan tosi piirissä, joo. Mahtava kuulla. Saatte parit pizza. Kiitoksia paljon. Mulla on jo ihan hiki. Nyt hiostaa, nyt lähtee. Ootteko käynyt Toppilassa syömässä? Oon yhden kerran. Maistuiko pizza? Juu, maistuu. Kertaa ootte meillä käynyt syömässä. Saatte vähän iltapalaa. Mikä meno? Inkepoolu käynnissä. Seuraako joku teistä meitä somessa? Seurataan. Hyvät liveet. Mä vähän mietin, että haluaisitteko te pizzaa? Kelpaa, kiitos. Me jaksetaan syödä. Olkaa hyvät. Pelataan toisella kertaa. Mulla olisi yksi jäljellä vielä. Olisiko se Niin. teille sitten jaettavaksi? Niin. Olkaa hyvät. Ihanaa iltaa ja ihanaa kesää. Pizzat meni taas niinku kuumille kiville. Oululaiset on huippuja. Missä kuvataan seuraava pizzaralli? Kerro meille.